Naatokset yhteen liittää, kun päivämme runsaat riemut ja työ. Siis pyöritä houkuta neitohan nuorta, sä kiiltävä tähtinen sotilas vaan. Ne yöt ovat valkeat, kuluvat kohta, nyt pellava päällä hettomaksi saa. Ne yöt ovat valkeat, kuluvat kohta, nyt pellava päällä hettomaksi saa. Näitä poikia Andu Värtton, Arvo Tamjärv, kotoisin Etelä-Eestistä, sponsoroi paikallinen poliisilaitos, joka on hankkinut auton ja huolehtii varaosista. Myös huoltomiehet ovat poliiseja. Ja tässä yksi kisan erikoisuuksista. Kun tätä uutta etuvetoladaa ei ole luokiteltu, perustettiin kisaan vapaa luokka. Tässä Oulun pojat Raimo Hämeenniemi, Jaakko Pikkarainen, etuiskun vaimentajat tuhoutuneet, maaliin jousien varassa, vaikka auto pomppii kuin kumipallo. No ei meillä ole sitä isompaa EK2 Samu auto, jossa meni noin lähes minuutin verran, ja sitten EK3 paloi tuulilasin tyhkiä moottoriin. No miten te sen selvititte? No me selvisimme siitä, eli pysähdimme ladan huoltoon ja saimme sieltä uuden moottorin. Ne otti sen siviiliautosta. Siviiliautosta ottivat uuden tuulilasin tyhkiä moottorin? Kyllä, solidaarisuuden. Raido Ryytteliä sponsoroi Karksi-kolhoosi Etelä-Eestin Viljantista, Neuvostoliiton maajoukkuekuljettaja. Ivar Raidam, Harju Pekin nuorisokuljettaja, ikää 23 vuotta, ajaa loistavasti, mutta kokemusta liian vähän tämän kilpailun voittoon. Kilpailun järjesti Eesti Reklamfilm, sikäläinen televisioyhtiö, joka uhrasi järjestelyihin 150 000 ruplaa, yli 1 000 000 markkaa. Pääsylipuista odotettiin saatavan takaisin 2/3 ja yleisöä oli noin 200 000 henkeä. Liput maksoivat 7 markkaa yksi pikis ja vajaat 50 lippu, jolla sai katsella kaikki kiiruskatseet. Ja alle 130 senttiset siis ilmaiseksi. No, mikäs Harri on ollut vikana, kun et ole oikein pysynyt neuvostoliittolaisten tahdissa mukana? No ei tässä mitään vikaa ollut, mutta mä luulen, että kun on vakiolaatikko, niin se ei oikein sovi. 2 ja 3 väli on niin pitkä. Aiotko vielä ottaa tämän eron kiinni? No en mä usko, että me saadaan. Sitten meillä on 100 kiloa painavempia autoja. Tässä on, tai noilla kun on ne alumiiniset pellit, kone- ja takapelti ja ovet. Siis 100 kiloa vaikuttaa paljon. Miten nämä tiet poikkeavat suomalaisista? No nämä on hirveän nopea luonteista. Siis kamalan, mennään 4 ihan pitkät matkat täysille. Sitten tulee aina joku mutka välillä. Mikä se täysillä on? Eli 4 kaasut pohjalla. Ja paljonko auto silloin kulkee? Siinä on vauhtia joku 160. 160. Suunnilleen. Näin siis Harri Väänänen tauolla Raplassa, Keski-Eestissä. Ihmettelette varmaan, mistä helikopterista tämä kuva on otettu. Ei ollut helikopteri, vaan osoitus järjestäjien loistavasta palvelusta. Taukopaikan äärelle oli tiedottajia varten ajettu nostolava-auto, joka hinasi kaikki halukkaat kuvaajat korkeuksiin. Raplan kaupunki oli tauon ajaksi muuten eristetty muusta maasta. Ei muuta varten, mutta kaikki sisääntulotiet oli rallin rahastuksen vuoksi suljettu. Tässä pieni vinkki Suurajojen järjestäjille. Ja tauolla pyöri mahtava huoltosirkus, kaiken kansan ihmeteltävänä, autot vaan kylmästi kyljelleen. Meillä kotona läheteltiin pikkupoikana ulkomailta postikortteja, joissa oli vakioteksti, matka ja rahat menivät hyvin. Tässä Hannu Wallinheimo selvittää sujuvasti jarrumurheensa.
Timo, puhuu Venäjää. Kyllä. Paljon meillä aikaa? Vad tycker du om rallyt? Jo, det är väl lite för snabba vägar ibland, men annars så är det rätt så bra, fint organiserat och så det tycker jag är bra. No, har ni haft svårigheter? Nej, ingenting. Jag har haft lite problem med bromsfel, men nu är det i ordning. Vähän tulppahäiriöitä oli tuossa ensi alkuun, ettei ole tottunut näin nopeisiin teihin tämä auto vielä. Miten katsojat ovat käyttäytyneet? Ihan hyvin, ei ole keritty paljon vilkuilemaan. Kyllä niitä siellä on ollut. Paljon vai vähän? No muutamalla pätkällä, kakkospätkällä varsinkin oikein mun mielestä todella runsaasti. No kyllä, se tässä opetellessa on mennyt autoon ja sitten näihin teihin, niin ihan mukavalta. Nyt edellinen pätkä jo tuli ihan mukavasti. No entäs tästä eteenpäin? No, katellaan kaiken rauhassa ja kiristetään loppua kohta. Oletko sitä mieltä, että kilpailu alkaa vasta tauolta? Ei, kyllähän se on alkanut, mutta sitä täytyy antaa tasoitusta tässä alkuvaiheessa, kun en ole ajanut kuin 2 kilometriä ennen tätä rallia tällä autolla ja vuokraa autoon vielä. Ja Tauolla oli tilanne se, että kilpailua johtavat kaksoisveljekset Bolsich Moskovasta, toisena Raido Ryyttel, tämä Karksikolhoosin työntekijä Etelä-Eestistä, eroaa 5 sekuntia, kolmantena veljekset Mets. Paras suomalainen tässä vaiheessa Harri Väänänen 7. 56 sekuntia kärjestä jääneenä. Hannu Wallinheimo on 15, Antero Miikkulainen 18, Kari-Juhani Jääskeläinen 28, Raimo Hämeenniemi 32 ja Seppo Hannukainen 34. Jari Latvala ja Timo Niemi ovat joutuneet keskeyttämään. Latvalalta irtosi takasilta ja öljyt perästä tulivat ulos. Lisäksi hajosivat autosta iskunvaimentajat. Timo Niemen autosta jäi vaihdelaatikossa 2 päälle. Molemmat joutuivat keskeyttämään 8. erikoiskokeella. metsäkalmistu sirkele, siis vielä yksi. Sitten kisan viimeiselle erikoiskokeelle Piritan moottoriradalle, johon muuten puuhataan sosialististen maitten Formula 1-rataa. Se ei ole enää pelkkä haave, sillä rata on jo paperilla ja sitä oikeastaan pikkuhiljaa rakennetaan jo. Viimeiset tiedot kertovat, että radalla aiotaan ajaa formulakisaa jo vuonna 1991 tai 1992. Tämä kuvat tulevat nyt siis osittain tämän formularadan pohjalta. Tämä kuljettaja on Nikolai Bolsich. Hän on koko toisen lenkin ajan jatkanut hurjaa menoaan ja katsokaa mikä pito hänellä on renkaissa. Numero 12 Raido Ryyttel. Rallin suosio Neuvostoliitossa on muuten valtavassa kasvussa. Rallin mekka tässä maassa on Eesti. Neuvostoliiton maajoukkueen runsaasta 20 kuljettajasta puolet on eestiläisiä. Ulkomailla ovat neuvostoliittolaiset ajaneet lähinnä vain suurajoissa, missä heidän paras sijoituksensa kautta aikojen on yleiskilpailun 15 sija, sekin jo 20 vuoden takaa. Myös Akropoliissa ja RAC:ssa ovat neuvostoliittolaiset käyneet, Harjukekin kuljettajat lisäksi Ruotsin rallissa ja Kyproksessa. Ulkomailla kilpailemista rajoittaa se, että Neuvostoliiton mestaruussarjaan ja sosialististen maiden ystävyyskappiin osallistuminen vie kaiken ajan. Nyt kuunnellaan, mitä Eesti TV:n loistava urheiluselostaja Are Eller sanoo Harri Väänäsen ajosta. Ralliminekut tema parimas küljetehnikas. Väänänen Feerman on selline paar, kes laadaautoga Audi katvade vastu sõitnud, täiesti rahuldava resultaadiga. Tegid ise peavadki oma parimaks sportlikuks resultaadiks selles klassis laadaautol just Helsingi ralli võitu, kus jah, 4 ratta peal just ees suudeti võita ja Väänänen ütles selle põhjuseks, et seal ei olnud võimalik täpselt, sest siis oli veel küllalt selline libe talvine tee. Minek selles parkla kurvis, aga meie mehed on igatahes tänase ralliga näidanud, et Tämä kuljettaja on Stefan Vasiljev, Togliatin autotehtaan koeajaja, ollut Neuvostoliiton maajoukkueessa 10 vuotta, Jyväskylän suurajojen ja RAC:n kävijä. ja siin uues kurvistavusid küll sisemised rattad mõlemad Ando Noel Viljantista. lõpetavad siis esimene, kelle hulgas Nõukogude Liidu kahtlemata ühe Jatseslav Danilov Moskovasta, koeajaja ja ammattimainen rallikuljettaja. Kaotus oli juba minutites. En Joemäki, Rakveren maankuivatuskolhoosin sponsoroima kuljettaja Pohjois-Eestistä. Kruusateedest viimasel kiirusel. Hannu Wallinheimo.
Kilpailut ajettiin aivan kansainvälisten sääntöjen mukaisesti ja mielestäni toteutus on ollut aivan erinomainen. Ensimmäinen kerta, kun täällä päästiin ajamaan myöskin suomalaisten kilpailuja. Line.